lapset kun ovatkaan niin sukulaisia, niin ne ovat tavoiltaan myös vittumaisia. Ei niillä ole mielessään kuin pillu pelkästään, ne vaikka kaupunkiin voi tulla sitä etsimään. Niin metsäjänis lähti kerran kotikonnultaan, sen välttämättä piti päästä suureen maailmaan. Juttuja se kuullut oli jostain bordellista, nyt sitä jänis etsi Pariisista. Pikalilla välkkyi niitä neonvaloja, melkein kaikki mainostivat ilotaloja. Jo jänis huusi oven suusta yhteen salonkiin, jos en mä heti saa, niin tulee reikä perveriin. Kun vastaanottoapulainen näki jäniksen, niin sanoi hän, ei ole tämä paikka eläinten. Mut rusakko ei suinkaan ollut mikään hento hintti, vaan jämerästi palvelua intti. Siinä täytyy pian jotain talon keksiä, jänis oveen potkien kun vaati seksiä. Ja emäntä siis sanoi, että jotain järjestyy, on meillä täällä lemmikkinä kookas kyuhan kyy. Näin vittu mielessänsä jänis epäröinyt ei, kun huorahaussin pomo hänet yläkertaan vei. Ovi takaa sulkeutuu ja aivan pimeässä, nyt jänis seisoo sydän sykkyrässä. Sitten jänis näki sen ja alkoi itkeä, sängyn alta esiin kiertyi hahmo sitkeä. Sen lasimainen katsellamaan lyö ja jähmettää, ja jänis tiesi, että nussimiset tähän jää. Nyt kuuvan, joka lienee pyytton kärmeen sukuinen, kuin nakkimakkarana nieli koko jäniksen. Seksimatkan loppu oli nolo kieltämättä, ois joskus parempi vain käyttää kättä. Mutta lounas miellyttänytkään ei petoa, pyytonia alkoi pian eväsvetoa. Sen vatsa kääntyi ympäri ja matto tahraantui, kun kohta jänis mahanesteen kanssa ulos ui. Pupusuki turkkia ja ihmetteli vain, no perkele nyt tosi seksi kokemuksen sain. Tätä verrata en saata elämyksiin muihin, se rautaisesti kyllä otti suihin.